Hyvää sunnuntai-aamupäivää, ystävät. Ilo tervehtää teitä sillä parhaalla, millä me voidaan tervehtää toisiamme, Jumalan armolla ja rauhalla. Ja nimenomaan tässä järjestyksessä, kun Jumalan armo alkaa kirkastua ja ihminen saa astua sisälle Jumalan armoon, niin sen jälkeen laskeutuu jopa yli ymmärryksen käyvä rauha ihmisen sisimpään. Ei siis turha, että tervehdämme toisiamme tällä tavalla. Lahdesta minulla on paljon hyviä muistoja. Viime vuosina olen tosin enemmänkin käynyt tuolla alakerrassa. Nyt on saanut siirtyä yläsalin puolelle. Kun siellä on nämä seniorikokoukset ja itsekin olen seniori, niin siellä on ollut kiva käydä ja yhdessä kiitellä Herraa senioreiden kanssa. Mutta kun kelaa nauhaa taaksepäin 90-luvulle, niin täällähän me pidettiin ruotsalaisen Uwe Lindeskärin kanssa. Taisi olla 7 tai 8 vuonna peräkkäin sellaiset kevätjuhlat ja niistä jäi erittäin hyvät muistot. Uwe muuten saarnailee vielä eri puolilla Ruotsia ja Norjaa. Hän käy säännöllisesti pitämässä tilaisuuksia ja tuntuu olevan vielä aika virkeässä kunnossa. Tuossa äsken laulettiin, taisi olla se ensimmäinen laulu, ja minä oikein pysähdyin tämän lauseen äärelle. Sinä hallitset ainiaan kaikkea maailmaa. Uskotteko, ystävät, tähän? Nimittäin, jos me uskomme tähän, niin se tekee elämästä huomattavasti helpompaa, kuin jos siihen ei usko. Jumala hallitsee suurta maailmaa, makrokosmosta maailmaa, mutta sitten hän hallitsee myöskin mikromaailmaa, pienen ihmisen henkilökohtaista elämää, sitäkin Jumala hallitsee. Ollaan tekemisissä melkoisen valtiaan suvereenin Jumalan, joka on kaikki tietävä, kaikki valtias ja kaikkialla läsnä oleva. Tarkoittaa sitä, että hän tietää, mitä sun repussasi oli, kun tuli tänne tänään. Tarkoitan sydämen reppua. Mitä olet kantanut mukanasi, Jumala sen tietää. Ja mikä ihanaa, hän on täällä meidän keskellämme, koska hän on kaikkialla läsnä oleva. Tänään olen saanut sydämelleni puhua lupauksesta. Eräs uskova opettaja Ontariossa Amerikassa halusi selvittää, paljonko erilaisia lupauksia löytyy Raamatusta. Jotkut ovat sanoneet, että siellä on 365 lupausta jokaiselle päivälle oma. Ei pidä paikkaansa. Tämä opettaja luki Raamatun läpi 26 kertaa ja teki tarkat muistiinpanot. Täälläkin on monia opettajia, tiedän sen. Hän teki tarkat muistiinpanot ja sitten kun hän oli alkamassa 27. kertaa lukemaan Raamattua läpi, niin hän päätti ottaa virkavapaata opettajan tehtävästä ja hän vielä paneutui 1,5 vuoden ajan Raamatun lupauksiin. Ei hullu tapa viettää sapattia, sapattivuotta.
niin kuin kiinnittää huomio Raamatun lupauksiin. Ja hän päätyi tulokseen. Raamatusta löytyy 7487 lupausta. Ja jos sen jakaa nyt sitten vuoden jokaiselle päivälle, niin yli 20 lupausta siitä tulee päivää kohden. Itse asiassa niin kaikki nämä 7487 lupausta on tarkoitettu vuoden jokaista päivää varten. Tätäkin päivää varten nämä lupaukset ovat voimassa. Mutta koska me emme nyt halua tai ehdi tietenkään kelata kaikkia näitä lupauksia läpi, niin minä keskityn yhteen. Ja haluan tänään teidän kanssanne katsoa yhtä mahtavaa lupausta, jota minä henkilökohtaisesti pidän ehkä Raamatun kaikkein väkevimpänä lupauksena. Ja tämä löytyy Roomalaiskirjeen 8. luvusta, sen jae 28, joka kuuluu näin. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka hänen aivoituksiensa mukaan ovat kutsutut. Tämä on mulle, kuulkaa, erittäin rakas lupaus. Ja tunnustan teille, että joka päivä, jos ei dementia iske, niin joka päivä omassa rukouksessani mä rukoilen. En mä tiedä, kelle mä rukoilen. Rukoilenko mä Jumalalle vai omalle sielulleni vai molemmille. Sillä nyt ei niin suurta väliä. Mä rukoilen tämän ja toistan tämän rukouksen. Roomalais 8:28. Koska minä en tiedä, mitä se päivä tuo tullessaan, kun aamulla herään, mutta yhdestä asiasta voin olla varma, että tulipa vastaan mitä tahansa, niin tämä Raamatun lupaus on niin ja aamen, se pitää paikkansa. Vaikka se ei näyttäisi siltä, niin se kuitenkin pitää paikkansa. Nyt mä haluan tämän lupauksen vähän niin kuin jakaa kolmeen osioon. Ja mä kiinnitän huomion kahteen sanaan ja yhteen lauseeseen ja käymme sitten tällä tavalla tätä läpi. Ensimmäinen sana on tiedämme. Toinen aivoituksensa ja kolmas on sitten se lause kaikki yhdessä. Tämä ja paljon enemmän sisältyy tähän mahtavaan Raamatun lupaukseen. Nyt ennen kuin käydään sitä avaamaan, niin on tietenkin erittäin tärkeää, että me luemme tämän Raamatun jakeen sen kontekstissa, eli asiayhteydessä. Kaikki Raamatun opetukset ja mitä ikinä me sieltä niin kuin ongimme esille, niin meidän tulee opetella lukemaan ne kontekstissa, asiayhteydessä. Koska jos me Raamatun jakeita tai lauseita tai sanoja tempaistaan kontekstistaan asiayhteydestään, niin niistä voi tulla mitä hulluimpia ajatuksia ja oppeja. Sen takia me luemme Raamattua asiayhteydessä. Ja jos en lue nyt, mutta siteeraan vaan. Jos me nyt lukisimme niin kuin asiayhteydessä tätä Roomalais 8:28, niin me huomaamme, että jakeesta 18
eteenpäin. Paavali Pyhän Hengen innoittamana puhuu kärsimyksistä, puhuu huokauksista, puhuu synnytystuskista ja myöskin heikkoudesta. Siis hän kuvaa sitä epätäydellisyyttä, jonka keskellä uskovinakin ihmisinä elämme. Jos joku sinulle lupasi, kun tulit uskoon, että velat muuttuu saataviksi, niin hän puhuu omiansa. Me elämme täällä tämän keskellä, mitä apostoli meidän silmiemme eteen siinä tuo. Kärsimykset, huokaukset, synnytystuskat ja heikkoudet. Ja kuitenkin tämän jälkeen hän sanoo kaikki yhdessä. Eikö se ole mahtavaa? Ja vähän eriskummallistakin. No, lähdemme nyt avaamaan tätä Raamatun jaetta. Paavali sanoo, me tiedämme, että kaikki yhdessä myötä vaikuttaa ja niin edespäin. Huomatkaa, hän ei sanonut tunnemme tai koemme. Niitä sanoja hän ei käyttänyt. Koska niin kun nämä kontekstista esille nousevat asiat vyöryvät meidän ylitsemme tätä pientä elämää eläessämme, niin totta totisesti useimmiten ei tunnu, ei myöskään niin, että me kokisimme tämän jotenkin koituvan meidän parhaaksemme. Hän käyttää sanaa, me tiedämme. No, mistä me voimme sitten tietää, että asia on niin, kun Paavali sen esille nostaa? Muutama asia vaan tässä, josta me voidaan se tietää. Me voimme tietää sen takia tietenkin, että Raamattu sen sanoo, ja kun Raamattu on Jumalan sanaa, niin se on niin ja aamen. Sitten me voidaan tietää sen Raamatun henkilöiden kokemuksista. Kun me luemme Raamatun henkilöiden kokemuksia, niin heidän kokemuksensa osoittaa, että vaikka he kulkivat kärsimystaivalta ennen pitkää Jumalalla, yleensä oli tapana kääntää ne parhain päin heidän hyväkseen. Me tiedämme sen myöskin sen tähden, että Raamattu sanoo, että Jumala on rakkaus. Ensimmäinen Johanneksen kirje, 4. luku ja jae 8. Ja niin kuin joku on sanonut, että Jumala on ainoa täydellinen rakkaus tässä maailmassa. Mitään muuta täydellistä rakkautta ei ole olemassa. Ehkä kaikkein lähimpänä on äidin rakkaus omaa lastansa kohtaan. Se ehkä on kaikkein lähimpänä tämmöistä epäitsekästä täydellistä rakkautta. Mutta sekään ei ole täydellistä. Jumala ainoa, joka on täydellinen rakkaus. Ja se tarkoittaa sitä, että täydellinen rakkaus ei voi tehdä rakastetulleen mitään pahaa. Me olemme hänen rakastettuja ja me olemme rakkaussuhteessa meidän Herramme kanssa. Ei hänellä ole taka-ajatuksia, piiloagendoja, joita hän sitten harjoittaisi meidän elämämme kohtaan. On olemassa paljon lauseita, ihmisten, myöskin Jumala-ihmisten lausumia lauseita, jotka puhuttelevat. Ja yksi tällainen lause, joka on mennyt syvälle minun sydämeeni, ei ainoastaan
tänne jonnekin, niin kuin, että se on pinnallisesti kuultu, vaan se on tunkeutunut tänne mun sisimpääni. On lähetyssaarnaaja Elisabeth Elliotin lausuma lause. Jim ja Elisabeth Elliot, amerikkalaiset lähetyssaarnaajat, jotka lähtivät Ecuadoriin Auca-intiaanien pari 50-luvulla tekemään lähetystyötä. Jim Elliot oli lähetyslentäjä neljän toverinsa kanssa. He lensivät sinne pääkallometsästäjien alueille ja kun heistä ei kuulunut mitään, niin etsintäpartiot lähetettiin etsimään näitä miehiä ja muutaman päivän kuluttua heidän kuolleet ruumiinsa löydettiin kellumasta erästä joesta. Ja Elisabeth Elliot ei ostanut lentolippua Amerikkaan, vaan toisen lesken kanssa hän päätti, että me viemme evankeliumin näiden pääkallometsästäjien ulottuville 2 vuoden ajan, niin toisen lesken kanssa he opiskelivat kieltä ja oppivat kielen ja menivät sinne viidakkoon, missä heidän miehensä oli tapettu. Ja tapahtui sellainen ihme, että nämä pääkallometsästäjät ottivat nämä naiset vastaan. Ehkä naisten kautta evankeliumi paremmin meni heille perille, koska naiset eivät muodostaneet heille minkäänlaista uhkaa. Ja Jumala laski voitelunsa heidän toiminnan ylle niin, että tämän pääkalloehmon keskuudessa alkoi pelastua sieluja ja sinne syntyi seurakuntia. Ja kun niin sitten monet ihmettelivät, että mitenkä Elisabeth Elliot, joka eli rikkaan elämän, niin pystyi tällä tavalla toimimaan ja miten hän pystyi luottamaan Jumalan rakkauteen tällaisten menetyksien keskellä, niin hän sanoi tämän lauseen, joka on lävistänyt minun sieluni ja sydämeni. Kuuntele tarkkaan. Jos et löydä Jumalan rakkautta hänen teoistansa, etsi sitä hänestä itsestään. Se on syvällinen lause, joka ei ole teoriaa, vaan joka on myöskin läpielettyä elämää. Me tiedämme, näin Paavali sanoi, sitten se lause, että kaikki yhdessä myötävaikuttaa. Kreikan kielessä tämä kaikki yhdessä on synergeo, joka tarkoittaa kahden tai useamman vaikuttavan tekijän kumuloivaa yhteisvaikutusta. Tätä sanaahan yleisesti Suomessakin ja meidänkin kielellämme käytetään, me puhumme synergiasta, kuinka synergia tuo etuja. Kaksi samalla alalla toimivaa yritystä fuusioituu, niin sen seurauksena odotetaan syntyvän säästöjä ja etuja. Kun Hyvän Sanoman radioja, niin Avainsanoma aikoinaan fuusioitui. Minähän palvelin sitten siitä syntynyttä niin järjestöä Avainmediaa, niin silloin puhuttiin paljon synergiasta, että näiden kahden järjestön organisaatio, jotka tekevät samoilla alueilla työtä vähän erilaisilla niin kuin työkaluilla, kun nämä yhdistetään, siitä syntyy synergiaa, eli etua, joka sitten auttaa kokonaisuutta. Vähän arkisempi esimerkki. Jos haluat syödä oikein hyvää keittoa ja maistuvaa keittoa, niin et sä sinne voi pelkästään kuoria perunoita ja keitin vettä ja vähän suolaa. Sinne pitää laittaa erilaisia tarvikkeita, peruna, kana, vihannekset, suola, mausteet, yrtit. Ja kun tämä sitten kiehutetaan ja keitetään, niin
kaikki yhdessä ja sopivassa suhteessa tuottaa sellaisen keiton, että avot harasoo. Tätä söisi uudemmankin kerran. Nyt uskovan eletty elämä osoittaa, että Jumala niin kuin kykenee kokoamaan meidän kokemuksista ja läpikäydyistä olosuhteista meidän parhaaksemme vaikuttavia tekijöitä, jotka koituvat meidän parhaaksemme, koituvat Jumalan valtakunnan parhaaksi, mutta meidän ongelmamme on se, että me emme usein sitä ymmärrä. Mä olen ihastunut Joosefin elämään. Ja te, jotka olette tuolla alakerrassa olleet seniorikokouksissa, olette kuulleet minun puhuvan myöskin Jaakobin pojasta Joosefista. Sekin on vallannut minun sieluni. Ja sen takia olenkin kirjoittanut kirjan Joosef oikeassa paikassa oikeaan aikaan, jonka aikamedia on kustantanut. Tässä kirjassa läpikäyn nuoren miehen elämän vaiheita ja etsin niin kuin merkitystä ja tarkoitusta, minkä tähden Joosef läpikävi sen, minkä kävi läpi. Mutta kun sinä katsot Joosefin elämää, sieltä löytyy pieniä yksityiskohtia, keiton aineksia, jotka loppupelissä eivät kuitenkaan olleet pieniä, vaan ne oli suuria, ne oli ratkaisevia. Vaikka tietyssä vaiheessa kaikki, mitä Joosef koki ja läpikävi, se näytti perin oudolta, epämiellyttävältä, vastenmieliseltä, johonka kukaan ei vapaaehtoisesti olisi antautunut. Ensimmäisen Mooseksen kirjan luku 37 kertoo meille, kuinka Jaakob lähti niin Joosefin veljeensä luokse Sikemiin, koska he olivat menneet sinne paimeneen ja niin Jaakob halusi tietää, miten pojat pärjää. Joosef tulee Sikemiin, hän ei löydäkään veljeään sieltä. Löytää kyllä eläimen jälkiä. Ja kun olisi saattanut käydä näin, että Joosef olisi kääntynyt kannoillaan ja palannut takaisin Jaakobin luokse ja sanonut, että mä etin veljeä, mutta en löytänyt heitä. Oikeassa paikassa, oikeaan aikaan. Kedolle ilmestyy sikemiläinen mies. Emme tiedä, kuka hän oli, emme tiedä hänen nimeänsä. Mutta hänellä oli tietoa, jota Joosef tarvitsi. Hän kertoi Joosefille, että ei pojat ole enää täällä, että mä näin ne tuolla Kedolla ja juttelin niiden kanssa. Ja he päättivät lähteä Dothaniin. Ja niin Joosef lähtee Dothaniin. Ja hän kohtaa veljensä siellä, ja me tiedämme, mitä siellä tapahtui. Veljet ottavat kiinni. Sisimmässä tikittänyt aikapommi, kateus ja viha puhkeaa ja pamahtaa. Ja ne ottavat kiinni Joosefin, panevat kaivoon. Ja kun ne miettii, että millä tavalla me niin kun päätetään Joosefin elämä, niin juuri oikealla hetkellä, oikeaan aikaan horisontista alkaa nousta pölypilvi, joka lähestyy heitä. Ja he päättävät, että ei me taarata käsiämme veljemme vereen. Hurskaita poikia olivat, niin he päättivät kaivaa Joosefin esille sieltä kaivosta ja myydä hänet tähän midianilaista ismaililaiskaivosta. Karavaaniin. Ja tiedättekö, mihin suuntaan tuo karavaani oli menossa?
Se oli menossa Egyptiä kohden. Ja minkä takia Joosef ei voinut tavata veljänsä Sikemissä, johtui siitä, että pääkaravaani reitti Egyptin ja muiden maiden välillä siihen aikaan kulki Dotanin lävitse. Ja siksi hänen piti kohdata veljensä siellä. Jos hän olisi kohdannut heidät Sikemissä, niin meidän tarinamme olisi varmaan päättynyt eri tavalla. Ja niin Joosefia lähdetään viemään Egyptin maata kohden. Siksi, koska Jumala oli jo Abrahamille kertonut, että näin tulisi käymään. Mutta kun Joosef vankina, orjana, myytynä, niin kulkee Egyptiä kohden, niin ei kukaan hänelle kerro, että tässä on Jumalan sormi kaiken tämän takana. 17-vuotias poika. Siinä aika monen nuoren ja vähän vanhemmankin usko ja luottamuksen taso romahtaisi. Jumala oli päättänyt, että Joosefin pitää päästä Egyptiin. Ja kun hän tulee Egyptiin, niin hänet viedään orjamarkkinoille myytäväksi. Ja kuka se hänet ostaa? Potifar, joka oli faraon niin henkivartijoiden päällikkö, ja jolla tulisi olemaan rooli jatkokertomuksessa, ja niin Potifar ostaa, niin Joosefin ja vie hänet talonsa. Historia tietää meille kertoa, että Potifarin talon yhteydessä oli vankila, jonneka tuotiin faraon niin lähettämät ylimistö henkilöt tutkintavankeuteen. Ja kun Joosefin piti päätyä tuohon vankilaan, niin sitä varten nimenomaan Potifar osti hänet. Ja kun Potifarin vaimo iskee silmänsä Joosefiin, haluaa maata nuoren miehen kanssa, Joosef kieltäytyy, hän pelkää Jumalaa. On kuulkaa mahtavaa, jos meissä säilyy Herran pelko, koska Herran pelko on Sionin aare, joka varjelee ja suojelee meidät tekemästä vääriä valintoja, vaikka houkutus tuntuisi kuinka makealta tahansa. Joosef kieltäytyy ja palkkana tästä hän päätyy vankilaan. Mutta hän päätyy siihen vankilaan, jossa hänen piti myöhemmin tavata ja kohdata faraon kaksi hoviherraa, joista toisesta tuli avainhenkilö, jonka kautta Joosefin tie johti sinne, minne Jumala oli päättänyt hänet viedä, eli faraon eteen. Ja loppu on historiaa. Kyllähän minä tietenkin, kun katso Joosefin elämää, niin olisin ajatellut näin, että eiköhän Jumala jollain muullakin tavalla olisi Joosefin voinut niin lähettää sinne Egyptiin. Miksi tommosia polkuja ja tommosia teitä? Paljon mukavampaa olisi ollut, jos joku olisi ajanut mustan diplomaattimersun hänen telttansa eteen ja käskenyt hypätä takapenkille ja vienyt hänet Egyptiin suoraan faraon niin kuin neuvotteluihin. Näin me ihmisinä toivoisimme asioiden menevän, mutta kun ne eivät mene. Koska valtaistuimella istuu suvereni Jumala, joka johdattaa pienen ihmisen elämää
niin kuin hän itse aivoittelee. Me näemme Joosefin elämästä, että tämä lupaus kaikki yhdessä myötä vaikuttaa. Ei tarkoita hetkellistä ja ajallista hyvää, vaan se tarkoittaa jotain jumalallista korkeampaa päämäärää, jossa ajalliset ja näkyväiset ovat toissijaisia. Ja Jumala sitten palapelinsä palikat asettelee niin kuin tahtoo. Mutta ennen pitkää, niin kun se palapeli on koottu, niin sitten tulee näkyväksi, mitä varten ja miksi. Kun Joosef oli 30, 13 vuotta, hänen nuoruudestaan näytti valuvan hiekkaa. Mutta se olikin se pohja, jonka päältä hän kykeni ponnistamaan siihen asemaan, jonka Jumala oli hänelle varannut. Ja kaiken keskellä hän tentti ja kävi läpi sen koulun, jota sinä ja minä myöskin omassa uskon elämässä me joudumme tenttimään ja läpikäymään. Tapahtuipa meille mitä tahansa, minä luotan Jumalaan. Minä uskon, että vaikka en ymmärrä, vaikka en näe, vaikka en käsitä, niin hän on rakastava hyvä Jumala, joka niin panee kaikki palikat loppupelissä palvelemaan minun parhaakseni ja oman valtakuntansa parhaaksi. Sitten tullaan tuo kolmanteen sanaan. Hänen aivoituksiensa mukaan. Kreikan kielellä proteesis, joka tarkoittaa myöskin tarkoitusta. Siis huomaatko, että Jumalalla on aivoitus ja Jumalalla on tarkoitus kaikella sillä, mitä me läpikäymme. Jumala tietää tulevaisuuden ja hän tietää meidän tulevaisuudestamme asioita, joita me emme tiedä ja joita me emme ymmärrä, emmekä voikaan ymmärtää, koska Jumala on Jumala ja ihminen on ihminen. Historiasta löytyy mahtavia esimerkkejä tästä. Mä kerron teille nyt yhden huikean esimerkin. Bernard Gilpin niminen brittiläinen lähetyslääkäri, joka toimi 1500-luvulla. Hän kulki siellä saarivaltion reuna-alueilla ja saarnasi evankeliumia. Ja herätykset seurasivat Gilpinin perässä. Häntä kutsuttiin roomalais 8:28 mieheksi sen takia, että hän oli sellainen, että tapahtuipa hänelle mitä tahansa. Hän aina siteerasi roomalais 8:28, kaikki yhdessä myötä vaikuttaa. Jopa siihen asti, että jotkut varmaan työlääntyivät häneen, että onko tämä kaveri näin yltiöpositiivinen. Ei hän ollut yltiöpositiivinen, vaan hän piti kiinni Raamatun lupauksesta. No, samaan aikaan Englantia hallitsi Maria-niminen kuningatar, joka oli katolinen. Häntä kutsutaan Maria ensimmäiseksi. Hän hallitsi vuonna 1553-1558 viiden vuoden ajan. Ja hän oli päättänyt, että protestantismi pyyhitään pois saarivaltiosta ja palautetaan takaisin ison kirkon, katolisen kirkon helmaan. Viiden vuoden aikana hän poltatti
280 protestanttia paalulla. Ja yritti sillä synnyttää pelkoa niin, että ihmiset alkaisivat totella häntä. Ja hän iski silmänsä Bernard Gilpiniin ja päätti, että tämä lahkolainen, kerettiläinen kutsutaan Lontooseen. Ja kaikki tiesivät, mitä tapahtuu, jos Bernard Gilpin päätyy Lontooseen, niin hän palaa paalulla niin kuin nämä muutkin. Hän lähtee matkalle, kuningatar kutsuu, hänen on pakko lähteä matkalle. Hän istuu hevosensa selässä ympärillä pieni saattue. Kävikin niin, että hevonen kompastuu. Ja Bernard Gilpin tippuu hevosen selästä, jonka seurauksena hän loukkaa jalkansa niin pahasti, että hän ei voinut jatkaa matkansa. Hänet viedään jonnekin majataloon ja siellä hän makoilee viikkokausia ja odottaa, että jalka alkaa parantua. Ja sitten hirvileuat siinä hänen ympärillään tulevat hänen luoksensa pilkaten, että jahas, Bernard, onko tämäkin nyt sitten sitä parasta, mitä Jumala sinulle antaa? Silmää räpäyttämättä Bernard Gilpin siteeraa Roomalais 8.28, mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä myötä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat ja jotka hänen aivoituksiensa mukaan ovat kutsutut. Miten sinä tekisit, jos makaisit jalkapaketissa sängyssä, niin siteeraisitko sinä tätä Raamatun jaetta? Bernard siteras. Ja mitä tapahtui? Noiden viikkojen aikana, kun hän oli sairasvuoteella, tämä veriseksi Mariaksi tituleerattu kuningatar kuoli. Ja hänen matkansa, kun jalka parani, keskeytyi, hän ei tarvinnut mennä Lontooseen. Ja vielä yli 20 vuoden ajan tämä Jumalan mies saarnasi eri puolilla saarnavaltiota ja johdatti ihmisiä sisälle taivasten valtakuntaan. Hänen aivoituksensa ovat yläpuolella meidän aivoituksemme. Me emme voi mitata Jumalan tekoja, emme siunauksia ulkonaisilla mittareilla. Siihen tarvitaan eri mittarit. Ja Jumalan työn päämäärä, kun me joudumme näitä maaran katkeria vesiä kohtaamaan elämässämme, niin Jumalan työn päämäärä on se, että meidän luottamuksemme ja uskomme Jumalaan kasvaa. Me emme elä olosuhteissa, me emme elä näkyvissä, vaan me elämme Jumalan sanan lupauksissa. Minä en työnnä juuriani ajan vaihteluihin, olosuhteisiin, uraan, maineeseen, kunniaan, mihinkään muuhun. Minä työnnän juureni Jumalaan. Koska hän on ainoa sen arvoinen, jonka minä voin satasella luottaa ja turvata. Lopuksi. Huomaatte, että tämä lupaus niin ei kuitenkaan koske kaikkia. Sillä Paavali kirjoitti Pyhän Hengen innoittamana, tiedämme, että kaikki yhdessä myötä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Kaikki ihmiset tässä maailmassa eivät rakasta Jumalaa ja sen takia eivät voi myöskään tätä eikä paljon muitakaan Raamatun lupauksia niin kuin
edellyttää kuuluvan itsellensä. Tämä koskee niitä, jotka Jumalaa rakastavat. Tarkoittaa sitä, että jos sinä, joka täällä istut tai olet siellä vastaanottimen äärellä, rakastat Jumalaa ja olet laskenut elämäsi hänen käsiin, niin tämä lupaus kuuluu juuri sinulle. Ei naapurille, tietenkin hällekin, mutta se kuuluu sinulle ennen muuta. Ja jos et vielä rakasta Jumalaa, minähän en teitä tunne ja varsinkaan niitä, jotka ovat tuolla netin äärellä. Niin jos et vielä rakasta Jumalaa, niin tänään voit avautua hänen rakkaudelleen. Jumala on helppo rakastaa, koska hän on ensiksi rakastanut meitä. Eräs evankelista, suomalainen evankelista, oli niin Jumalan rakkauden valtaama, että hän rukoili tämän tyyppisen rukouksen. Herra, vaikka et enää tekisi minun hyväkseni yhtikäs mitään, olet tehnyt jo tarpeeksi ja sinä ansaitset kaikesta kiitoksen. Eikö ollut hyvä rukous? Niin evankelistalla. Ja eiköhän Jumala ole meillekin tehnyt niin paljon hyvää. Ennen kaikkea hän on pelastanut meidät, antanut meille iankaikkisen elämän toivon ja paljon paljon muuta. Niin eiköhän meilläkin ole ystävät syytä tänään kiittää häntä. Jos on, niin noustaan ylös kiittämään. Mä näin tuolla rakkaan työtoverini Matti Villikan. Tuletko sinä, se on pieni tuommoinen hyvä harjoituslenkki Matille, niin tule tänne minun kanssani kiittämään Herraa. Minä olen Matin kanssa niin tehnyt työtä vuosien varrella Afrikassa ja Egyptissä. Meillä on ollut yhteisiä seminaareja ja arvostan suuresti Jumalan miestä. Ja Kaarinaa myöskin siellä. Ja ilo nähdä sinut, Matti, ja tule kiittämään kanssani Herraa.